Oli kuullut vartalla. Hän on Pekka, 30-vuotias, ahkerasti monitoimilaitetta hyödyntävä toimistotyöntekijä. Pekka koki työvälineen aiheuttamat paineet konkreettisesti. Siis aika kului ihan ihmeellisiin säätöihin. Virheskannauksia, käsittämättömän huonosti reagoivia kosketusnäyttöjä. Siitä seurasi tietysti virheelliset mailiosoitteet. Sitten sulla on toimari kilimassa korvaa. Mä olin kuullut partalla. Lopulta työnantaja puuttui tilanteeseen ja Pekka sai apua. Mutta sitten meille tuli uusi monitoimilaite ja mä ikään kuin löysin mun työni uudestaan. Ei enää virhelyöntejä, ei viru vie. Onks tässä mukaan netti? Kunnon näyttöjä kaikki. Ja näppiskin löytyy. Tässä on näppäimistö. Tämä on nerokasta. Tämä on niin nerokas. Pekan moderni työväline sai hänet arvioimaan työnsä mielekkyyden uudelleen. Nykyään tämä on jopa ihan hauskaa.